Pitemmittä esittelyitä Päijät-Hämeen Opinovi on tuottanut tähtituotteenaan erityisohjauksen palveluita, mutta pikkusen sitä ennen haluaisin vielä kertoa jotakin ihan meidän ohjauspalveluista. Ohjauspalveluissa on aina joku vastaanottamassa joka päivä päivystysaikana meidän projektin toimijoista. Sieltä tapaa Pirjon, Sarin, Ullan tai minut, Suvin. Me toivotetaan asiakkaat tervetulleeksi. Opinovi ohjauspalvelu. Ja sen lisäksi, että meistä joku on siellä joka päivä paikalla, niin meidän lisäksi meillä on tosi iso verkosto, josta aina joku on paikalla. Me ollaan sovittu, että alueelliset koulutuksen tuottajat kertovat siellä omista koulutuksistaan ja ohjaavat asiakkaita koulutusvalinnoissaan. Ollaan tehty ohjausrinki niistä ohjaajista, jotka tulevat sitten aina palvelemaan asiakkaita. No, ohjausrinkilaisten kanssa mietittiin, että mitähän palvelua me sitten tarjottaisi täällä. Niin kyllähän ne liittyy kaikenlaiseen koulutukseen ja siihen, että missä tilanteessa kukin asiakas sitten on omalla urallaan. Onko se ensimmäinen koulutus vai jotain muuta. Mutta nyt mä haluaisin kiinnittää teidän huomioon tuohon viimeiseen lauseeseen, missä kerrotaan, että jos sinulla on oppimisvaikeuksia, niin myös silloin voit tulla meille. Haluan puhua teille lukitukiverkostosta, joka on toiminut nyt sitten syksystä asti tämän ohjauspalvelun osatoimintana. Ja mä puhun nyt ihan oikeasti verkostosta, mikä toimii. Se toimii ihan aidolla yhteistyöllä, ja kaikki siinä mukana olivat ovat innokkaita. Eli meillä on valtakunnassa ollut täällä erityisohjaukseen liittyvä ryhmä, mihin ollaan osallistuttu, ja me haluttiin myös sellainen alueellinen ryhmä, joka on ollut hyvin aktiivinen. Voitaisiin puhua jo vähän energian siirtymisestä tuon Newtonin kehdon mukaisesti. Kyllä me tuetaan toinen toisiamme ja ajatellaan aika samalla tavalla. No, toimijoina sitten tässä verkostossa on mukana Lahdesta tai Päijät-Hämeestä Diakonissa-instituutti, Lahden kansanopisto, Lukileo, joka on alueellinen erilaisten oppijoiden liitto. Sitten on ihan erityisopettaja lukiosta, Päijät-Hämeen TE-toimisto ja sitten Lahden ammattikorkeakoulu. No, meitä kauheasti puhuttaa nämä aikuisten oppimisvaikeudet, että miten ollaan yleensä ottaen siinä tilanteessa, että puhutaan oppimisvaikeuksista ensimmäisen kerran, kun ollaan aikuisia. Ja kyllähän ne pitäisi selvittää ennen kuin ruvetaan koulutusvalintoja tekemään. Ja kyllä meitä suututtaa, että jonkun pitäisi niistä jo vastuukin ottaa, että tämmöiset palvelut tarjottaisiin kaikille. No, sen lisäksi, että se puhuttaa asiantuntijoita, niin kyllä ne meidän aikuisetkin siellä vähän pohtii ja miettii, että miksi ne opinnot on keskeytynyt, voisiko mulla olla oppimisvaikeuksia, voinko niihin saada apua vielä aikuisiellä, mistä mä sitä palvelua saan. Aikuiset haluaa tietää, mistä tässä nyt oikeasti on kyse. No, tervetuloa ohjauspalveluun, sieltä me tarjotaan palveluja. Ensin voit osallistua tämmöiseen minullako oppimisvaikeus -teemailtaan, missä me tarjotaan tietoa kaikenlaisista oppimisvaikeuksista. Ja sieltä voit ilmoittautua lukiseulaan, mikä on maksuton kaikille. Tulet työttömänä, työssä olevana tai oppilaitoksesta, niin tervetuloa. Eikä vaan tietoa, vaan selvittämistä, ja kaikki, jotka erityisohjauksen kentällä työskentelee, tietää, että tuokaan ei riitä. Tarvitaan jotakin sen jälkeen, kun jotain todetaan. Meillä on nyt talossa sisällä paljon tietoa ja me halutaan kaadella niitä seiniä siellä ja tarjota sitä tietoa ulospäin. Teemailtoja ja lukiseuloja on järjestetty tänä syksynä 3 kertaa. Molempiin osallistunut noin 30 henkilöä. Ja me ollaan minullako oppimisvaikeusilloissa haluttu tuommoinen ajankohta, mikä on työssä oleville täysin mahdollinen. Ja sitten lukiseuloista annetaan palautetta. Mutta näitä kokemuksia tästä minulla kuin oppimisvaikeusillosta, niin ihan ehdottomasti haluan nostaa ylös tuo voimaantumisen kokemuksen. Se on ollut meille pitäjille tosi kova kokemus, järisyttävä kokemus, mutta niin se on ollut niille aikuisillekin. Tunnelma on tosi intensiivinen ja he ovat ihan täysillä mukana saamassa tietoa, mitä he haluavat. No, kehitystyö ei toki tähän pääty. Me halutaan täällä alueellisella erityisohjausryhmällä valvoa laatua, mitä tehdään hyvin. Ja otettaisiin nyt sitten keväällä nuo matikan kartoitukset mukaan, jotta saataisiin kokonaisvaltaisempi juttu. Ja jatketaan erilaisia teemailtoja, laajennetaan vähän niitä.
Lukitukiverkosto on mun mielestä tosi hyvä esimerkki ihan aidosta yhteistyöstä. Projekti on rakentanut sitä ja toki projekti osallistuu myöskin siihen toimintaan, mutta rahoittajana toimii niiden opettajien tai ohjaajien instanssit, josta he tulevat. Siksi haluankin kiittää hyvästä verkostosta, joka on tehnyt työtä, mutta myös projektin työntekijöitä sen kasaamisesta. Kiitos.